Kun rakennat tai remontoit, Sarokkaalta saat kaiken tarvittavan. Me myymme laajan ovivalikoiman väliovista aina premium-luokan saaristo-oviin, jotka räätälöidään juuri sinun haluamaasi väriin ja kokoon. Lisäksi saat meiltä kiukaat, lauteet ja paneelit. Kattavasta tuotevalikoimastamme löydät kaikki rakennusmateriaalit perustuksista kattotuoleihin ja kaikkea siltä väliltä. Olit sitten omakotitalorakentaja, remontoija tai ammattirakentaja, tarjoamme laadukkaat rakennustarvikkeet oikeaan hintaan. Myös keskittäminen kannattaa. Perheyrityksenä meille on tärkeää, että palvelemme monipuolisesti rakentajien eri tarpeita. Vaihtoehtoja on monia. Esimerkiksi lattiamateriaaleja riittää parketeista laminaatteihin tai korkista kivilattioihin. Hyvät ideat ja ystävällinen palvelu tulevat kaupan päälle. Lisäksi tarjoamme ammattitaitoista apua monipuolisten sahaus-, asennus- ja kuljetuspalvelujen muodossa nopeasti ja edullisesti. Tutustu kotisivuihimme osoitteessa www.sarokas.fi tai tule käymään.